tulee tämmöisiä erikoisia viestejä, jossa pyydetään vastaamaan, että nyt on postipaketti odottamassa tai joku muu vastaava. Niin, tai pankkipalveluissa. Ja... Kyllä, että tämmöinen on niinku yleistynyt tosi paljon, että mulla tulee tämän tyyppisiä huijausviestejä aika paljon. Tänään on ajatellut, että laitetaan sellaista ruokaa, josta kuvittelee, että Krista sinä tykkää, toivottavasti Juha myös sinäkin. Eli tehdään taimaalaista kalakeittoa suomalaisesta kirjolohesta. Ja laitetaan sinne myöskin katkarapuja. Ja sitten tehdään semmoinen nopea jälkiruoka. Mutta aloitetaan tämä yhteinen hetki sillä, että tehdään ruokatrinksut, niin kuin aina asiaa kuuluu. Eli olen ajatellut, että teen tästä, me lähestytään jouluaikaa, niin teen meille tällaiset glögiaiheiset kylmät juomat tähän alkuun. Krista, minkälainen joulu sulla on yleensä? Onko jotain perinteitä tai sellaisia, joita... No kyllä perinteitä on siinä mielessä, että yleensä on kokoonnuttu aina veljen perheen luo iltaa viettämään. Ja siellä tietysti aikanaan pienet lapset tekivät sen, että siellä käytiin jo sen vuoksi, mutta nyt veljenkin lapset alkaa olla jo teini-ikäisiä ja aikuisia, eli siltä pohjalta niin on vähän erilaista aikuista joulua sitten jo vietetään. Ja myöskin on ollut tärkeää käydä sukulaisissa kylässä, joten kyllä se joulu on aika pitkälti kulunut myös autoillessa, eli kilometrejä on kertynyt, mutta toki sitten myöskin läheisten kanssa on saanut pitkästä aikaa olla yhdessä, eli sellaista läheisten kanssa vietettävää joulua on viettänyt ja haudalla käynyt ja joskus joulukirkkoakin on aina ehtinyt. Onko siellä ihan perinteinen joulupöytä sitten? Että? Joo, meillä on aina ollut tärkeää, että joulupöytä on muikea ja sitä kautta sitten vietetään aikaa yhdessä syöden ja nauttien siitä yhteisestä hetkestä. Ja ehkä sitten hienointa kuitenkin on se, että yhdessä on myöskin puuhasteltu se ruoka siihen pöytään ja sitä kautta tehty yhdessä joulua valmistelle. Eli semmoisia perinteitä, mutta kyllä tässä täytyy sanoa, että joulu on enää sen verran vähän matkaa, että kyllä sitä ihan tosi kovasti odottaa, että sen verran rankka on ollut tämä syksy, että joulu tekee hyvää varmasti meille kaikille. No se on kyllä ihan totta ja tämähän on kiireisintä aikaa joulukuun eduskunnassa, kun yritetään saada budjetit tehtyä ja vielä viimeiset lait ja nyt tietenkin näinä päivinä myöskin tämä korona on erityisesti Krista näkynyt sinun työssä, että mistä sitä ihminen voimia ammentaa tällaisissa vauhissa? Niin ehkä siinä on se, että meidän pitää olla kiitollisia jokaisesta päivästä ja voisimmehan me jäädä suuremmaa työtaakkaa tai vaikeaa työtilannetta loputtomiin, mutta on asioita, joita ei voi nyt muuttaa ja niiden kanssa täytyy pystyä elämään. Ja tässä tapauksessa olen ajatellut niin, että kyllä tämän tautitilanteen kanssakin meidän pitää pärjätä. Nämä jää tänne kuvausryhmälle tässä välissä. Tulkaa täältä napsimaan sitten teillekin ruoanlaitto trinksut. Olkaa hyvä. Joo, näyttää aika ihanalta. Ja mitä siinä syystä on? Ja tämä on nyt, kuulkaa, tällainen glögi mocktail. Jaha. Eli tämä on täysin alkoholiton. Tässä on ihan tavallista glögiä ja sitten tämmöistä alkoholitonta siiderijuomaa. Ja sitten karpaloita ja rosmariini tietenkin tässä oksassa. Mutta, tai rosmariini oksa tässä kruununa. Maistetaan, kiitos. Näyttää hyvältä. Joo, kiitoksia. Kiitoksia. Oletko sä sun aina sitten ollut tämmöinen aina kova kokkaaja ihan tuolta nuoresta pitäen sitten vai? No kyllä on ollut, että meitä on 5 tyttöä. Perheessä on itse vanhimmainen ja on jotenkin ottanut semmoista emoroolia jo silloin kotona ja näin poispäin. Mutta nyt sitten kun on eduskuntaa tullut, niin sit se on ainakin niinku sellainen kiva, että kun tietysti kutsun välillä näitä työkavereita Helsingistäkin syömään niin, että istutaan sitten jossain pienen asuntoni sohvalla ja laitan ruokaa ja niin poispäin, mutta sitten kotona viikonloppuna niin on kiva laittaa hyvää ruokaa ja on mukavaa, että meilläkin nuoriso myöskin osallistuu sit siihen useinkin, että siinä ruokaa laittaessa niin on jotenkin mukava sitten samalla haastella kuulumisia ja
olen huomannut, että se on ollut meidän teinien kanssakin, niin tosi kivaa. Ja tosiaan ruoka on yksi harrastus, mutta sen ei tarvitse olla niin kuin ruoanlaito sellaista, että siitä ottaa paineita, että voi tehdä jotain helppoa kasvistosekeittoa tai muuta, ja sekin on niin kuin mukavaa. Ja sitten tietenkin tässä, jos mietitään vaikka kuluttajaliitoteemoja, niin tämä ruokahävikki tosiaan niin kuin itselleen tullut sellaiseksi oikein himoksi niin sanotusti, että saa niin kuin, oli se sitten perunamuussi, joka sitten taipuu vaikka sämpylätaikinaan, tai sitten tehdään perunalimppuja, tai sitten se toimii vaikka pohjana sitten johonkin kalakakkuihin tai muuhun, että sitähän pystyy niin kuin vaikka mihin sitten muokkaamaan, tai uunijuurekset, ja niistä tehdä sitten seuraavan päivän sosekeittoa, tai meidän väki aina tiedä, mitä kaikkea sinne on piilotettu, että kaikki saadaan käytetyksi. Meillä suomalaisilla syntyy ruokahävikkejä itse asiassa valitettavan paljon, ja me ollaan Kuluttajaliitossa, meillä on iso hanke menossa siinä, jossa on itse asiassa tasavallan presidenttikin suojelijana tässä hankkeessa. Ja tosiaan kaikilta meitä se syntyy, että miten Krista teillä esimerkiksi, että minkälaisia keinoja teillä on ollut tämän ruokahävikin vähentämiseen, että kaikilla se syntyy kuitenkin. Niin kyllä, joo, ja se on itse asiassa yksi, mikä välillä aiheuttaakin arjessa kyllä sellaista jonkinlaista murkkistakin, että jos ruokaa joutuu heittämään pois, niin tuntuu pahalta. Me yritetään tehdä niin, että suunnitellaan sitä, että mitä ostetaan, että mitä milloinkin tarvitaan, ja sitten meillä on sellainen periaate, että jos ruokaa jää, niin syödään sitä sitten myös seuraavana päivänä. Et monesti vaihteluhalu veisi mielellään siihen, että voisi vaikka seuraavana päivänä syödä jotain muutakin jo, mutta että ei viitti kuitenkaan heittää ruokaa pois. Että nämä on varmaan nyt ihan tämmöiset keskeisimmät ihan arjessa toimimisen näkökulmasta. Kyllä. Ja se on nimenomaan helppo perusvinkki, niin se auttaa mahdollisimman pitkälle. Että mikä on muuten sun lempiruoka? No, vähän vaikea sanoa, koska vähän fiiliksen mukaan mennään, että varmaan ihan suomalaisista kotiruuista niin tällaiset perunamuusi ja kalapuikot tyylillä, niin että joku kala on aina hienoa, mutta kyllä sitten yksi semmoinen, mikä sopii monesti erityisesti vaikka viikonlopuiltaan, niin on joku meksikolaiset takot, niin nekin on jo omalainen. Vähän fiiliksen mukaan, mutta kyllä. Mutta tosi vähän ehtii itse asiassa itse tekemään ruokaa, että se on se suuri sääli kyllä, että yhdy siihen, mitä sinä sanoit siitä, että kyllä ruoanlaitto on rentouttava. Ja se on myöskin yksi sellainen voimaantumisen tapa. Sähän olit pitkään meillä Kuluttajaliitossa puheenjohtajana myös, niin minkälaisia muistikuvia ja mielikuvia sulle jäi Kuluttajaliiton toiminnasta yleisesti sieltä ajalta? No joo, mä oon itse asiassa ollut kahteenkin vaiheeseen, koska ministerityöt on keskeyttänyt molemmilla kerroilla tuon Kuluttajaliiton puheenjohtajuuden. Ja kyllä mulla on itse asiassa aika haikea olo, koska Kuluttajaliitto on yksi monipuolisempia järjestöjä, missä voi toimia. On niin paljon asioita, joihin voi ottaa kantaa. On niin paljon töitä, jotka yhdistää meitä suomalaisia, minkä puolesta tehdä vaikuttamistyötä. Että kyllä se Kuluttajaliiton repertuari on niin laaja, että se puhuttelee mua. Mutta mulla on kyllä tosi hyvät muistot, ja kun ajattelee sitä, että mitä Kuluttajaliitto on saanut suomalaisessa yhteiskunnassa aikaiseksi, niin kyllähän se historia jo osoittaa sen, että aika paljon on Kuluttajaliitolla ollut sormensa pelissä yhteiskunnallisessa kehityksessä. Ja se, mikä tässä on mielenkiintoista, mikä yhdistää meitä tällä hetkellä, on se, että kun meillähän tuli myös nämä potilaan oikeudet nyt sitten uudeksi teemaksi, eli meidän tämä niin kuin repertuaali entisestään laajeni, ja siinä mielessä sinun nykyisen rootelisi alueella sitten vaikuttamista saadaan tehdä. Että siinä on itse asiassa aika hieno se näkökulma, kun me ajatellaan aina, että kuluttaminen liittyy jotenkin tällaiseen niin kuin vähän kaupalliseen kuluttamiseen. Niin me ei ehkä huomatakaan, että monet ihmiset kuluttaa myös peruspalveluita. Kyllä. Ja silloin se kysymys on se, että kun me kulutetaan peruspalveluita, niin mikä on meidän roolimme siinä? Että musta Kuluttajaliiton tämä potilasnäkökulma tuo niinku uuden näkökulma siihen, mistä kulutuspalveluissa on kysymys, että se ei ole enää niin semmoista suoraviivasta niin kuin ennen vanhasti. Nimenomaan. Ja tästä tämä lähti meiltäkin siitä, että kun aina pohdittiin, että
miksi me ollaan vain niiden kuluttajan asialla tai niiden ihmisten asialla, jotka käyttää yksityisiä kyllä. palveluita. Vaan miksei julkiset palvelut ovat kyllä. todella tärkeitä kyllä. tässä pohjoismaisessa hyvinvointiyhteiskunnassa. Ja kun ei ole mitään muuta järjestöä, joka poikkileikkaavasti kyllä. katsoo kyllä. yleisesti potilaan oikeuksia. Joo, se on kyllä. Ja musta se on hieno laajennus ja sitä tarvitaan. Ja varmasti on myös niin, että potilaiden oikeuksissa on paljon korjattamisen varaa vielä nykyyhteiskunnassa ja on isoja uudistuksia, niin kuin nyt tämä hyvinvointialueiden tulo, niin kyllä meidän pitää myös miettiä, että mitä potilaiden hyväksi voidaan tehdä tässä uudessa järjestelmässä. Että siinä mielessä meillä on kyllä paljon samoja yhteisiä intressejä. Joo. Tämä on varmaan, niin kuin, en tiedä, monelle ehkä jää niin kuin turhaakin niin kuin tiedostamatta se, että miten monipuolinen kuluttajaliitto tosiaan kyllä, on, niin kuin on Krista sanoit, että ja sillä itsekin on niin kuin innostunut myöskin niin kuin kuluttajaliiton niin kuin töihin ja hommiin mukaan lähtemiseen, että miehän juuri olin perustamassa tässä, yritetään saada vauhtia Etelä-Karjalassa kuluttajaliiton toimintaa ja miksei osaltaan tämä kuule tässäkin nyt yhteinen hetki, niin sitä tue. Kalasetällä ei ollut antaa mulle sopivaa määrää lohta, niin hän antoi kahdessa eri palassa. No niin. Mutta tehdään näistä. Keittoon me tulee, niin eihän se ole niin kyllä. tarpeen. Ton keittäisin koiralla, jos olisin koira. Niitä ruokahävikkiä ei synny pienestäkään paloista. Joo, ja meidän koira rakastaa lohta, siis se on aivan parasta. Ja, tai kaloja varsinkin, hän ei oikein tiedä, että onko hän koira vai kissa vai poika vai mikä hän on. Mitä sitten, kun meillä on tämmöinen uusi teema kanssa, tai itse asiassa enää ei edes kauhean uusi meille olekaan, mutta näistä niin kuin puhutaan huijauksista, että yritetään nimenomaan ennaltaehkäistä sitä, että ihmiset ei joudu huijareiden kynsiin, erityisesti tuolla nettimaailmassa, koska se lisääntyy koko ajan valtavasti. Miten itse asiassa tämä on itse asiassa teille molemmille kysymys, mutta vastaan nyt Krista ensin, että onko sulla ollut tämmöisiä huijareita tullut vastaan nettimaailmassa tai jotenkin muuten digitaalisesti? No, ehkä ei niinkään tuolla nettimaailmassa. Aika vähän ehdin sitten kuitenkin pyöriä siellä, mutta että se, mikä huomaan kyllä, mikä on yleistynyt, niin on tämmöinen tietojen urkinta ja tämän tyyppinen. Tulee tämmöisiä erikoisia viestejä, jossa pyydetään vastaamaan, että nyt on postipaketti odottamassa tai joku muu vastaava. Niin, tai pankkipalveluissa. Ja... Kyllä, että tämmöinen on niinku yleistynyt tosi paljon, että mulla tulee tämän tyyppisiä huijausviestejä aika paljon. Kyllä, ja valitettavasti moni niihin menee kyllä. edelleen, eihän niitä muuten tulisi. Joo, kyllä. Että se on kyllä. Miten sulla, Suunan, sähän olet myös siellä eduskunnassa liikenne- ja viestintävaliokunnan puheenjohtaja. Niin nämä asiat on siltäkin osittain kyllä, myös sun pöydällä. Kyllä, ja valitettavasti itsellä on paljon historiaa myöskin sitten ihan niin kuin tällaisista tietomurroista ja sähköpostikaappauksista tai muista sellaisista, että tässä vuosien varrella on myös henkilökohtaisesti joutunut semmoisiakin tai sellaisenkin niin kuin toiminnan kohteeksi. Varmaan osaltaan myöskin siihen kiinnostusta ollut juuri tämä oma roolini, mikä eduskunnassa on. Ja se mitä niin kuin, mikä mä itse koen henkilökohtaisesti hirveän epäoikeudenmukaisena, on se, että jos miettii, että miten monet ihmiset joutuu huijareiden käsiin netissä. Ne itse asiassa joutuu esimerkiksi menemällä ihan Facebookiin ja siellä tulee jotain mainoksia, jotka on itse asiassa johtaa huijareiden sivuille. Eli tai sä menet Googleen, kirjoitat pankin nimen, ja se joudutkin itse asiassa ensimmäinen siellä tulos onkin itse asiassa Googlen mainos, joka johtaa ihan vaikka ei Nordean oikealle sivuille, mutta saman näköisille. Ja tämäkin nimenomaan, mitä me ollaan kuluttajaltuissa pohdittu, että mikäli jollakin tavalla lainsäädännöllisesti saataisiin vahvempi velvollisuus näille alustoille, Facebookille, Googlelle, sitten myös tarkastaa, että siellä ei ole tällaisia rikollisia mainoksia, koska hehän saavat rahaa näiltä rikollisilta näistä mainoksista, jotka johtavat ihmiset sitten harhaan. Ja mikäli Facebookille ja Googlelle tulisi sitten tämmöisiä korvausvelvoitteita tämmöisissä tapauksissa rahallisia, kun ihmiset menettää rahoja, niin voisin kuvitella, että heillä olisi aika paljon suurempi intressi ruveta niitä entistä tarkemmin vahtimaan, että heidän alustoillaan ei rikollisia samalla tavalla pyöri. Toihan on EU-tasoinen niin kuin asia kyllä, että tavallaan se on surullista, että mitä kaikkea nykymaailmassa niin kuin, ja minkälaisen uhan keskelle ihmiset voi joutua. Että siinä mielessä sääli, että tuommoisia nettihuijauksia on, mutta että kertoo tietysti Kuluttajaliiton hienosta taipaleesta, että myöskin on haluttu suojella kuluttajia ja levittää tietoa ja auttaa, että mikä on turvallista ja mikä ei. Ja sitten esimerkiksi tässä, kun meillä oli tämä, muistatte vielä tämän vastaamo-tietomurron,
Niin siinäkin esimerkiksi sitten tosiaan siinä yhdistyy tämä rikolliset, toisaalta sitten asiakkaat, potilaat, heidän oikeudessa tietosuoja-asiat. Ja silloin me avattiin tosiaan tämmöinen akuutti neuvonta kaikille kansalaisille, jotka halusivat soittaa ja kysyä heidän oikeuksistaan. En nyt käy tässä mitään ihan hirveä vaativaa kurmeeta tekemään, vaan tuota... Niin ja sitten tavallaan, kun hyviä reseptejä on, niin monille ihmisille ei ole arjessa aikaa tehdä iltasi. No mitä just... tosi vaikeaa, että sitten helposti ollaan... Siis tämä on just se, että moni jännittää ja ajattelee sitä niin kuin vaativaksi, mutta että sitten ruokaa voi tehdä niin kuin pastat tai keitot tai tällaiset, niin hyvää ruokaa ja aika nopeasti ja vaivattomasti. Ja paljon käytän tosissaan niin kuin oikeita raaka-aineita, että, mutta sitten sitäkään ei pitäisi pelätä. Tämä on muuten aihe, mikä Kuluttajaliitolla on kanssa aika mielenkiintoinen. Niin juuri nämä valmisruuat ja einekset ja muut, koska nekinhan on kuitenkin korkealaatuisia Suomessa. Että. Miten sä yleensä itse käytät näitä niin kuin kotimaisia versus ulkomaalaisia raaka-aineita? No niin kuin, kyllä minä mielellään valitsen, jos on mahdollista, niin kotimaista. Ja niin kuin nytkin tässä oli suomalainen kirjolohi ja nyt tehdään tällainen. Helppo, nopea, emme tiedä, yhden sortin pappilan hätävara, tämä jälkiruoka tässä näin. Ja olen nyt pilkkonut hunajameloniin, tämä voisi olla mikä meloni tahansa ja laitan tätä näihin lasien pohjalle. Kyllä minun on pakko kysyä, kun Krista nyt kuitenkin olet ministerin tälläkin vaalikaudella erittäin tärkeässä tehtävässä ja kun meillähän Kuluttajaliitossa, kun meillä on nämä potilasasiat vahvasti ja potilaan oikeudet agendalla ja siinä nimenomaan tietenkin nämä keskeiset on se, että me puhutaan sote-palveluiden tietenkin saatavuudesta, hinnasta ja laadusta. Ne on ne tietenkin siellä ytimessä. Ja nämä varmasti on sulle todella tuttuja teemoja, niin voisitko vähän avata, että mitä siellä näiden teemojen ympärillä tai jonkun näissä teemojen ympärillä tapahtuu nyt sitten siellä teidän ministeriössä? No ehkä toi vähemmän tunnettu juttu on se, että yli 1 000 000 suomalaisia asiakasmaksut laskivat tällä hallituskaudella, eli tehtiin asiakasmaksulain uudistus, joka toi ihmisille selkeästi edullisemmat sote-palvelut. Ja meillä on aika iso vaara itse asiassa tällä hetkellä, että todella monien ihmisten tulot on aika pienet ja myöskin soten menoista on mennyt ulosottoon tosi paljon ihmisten menoja. Että siellä on perintätoimistoissa tosi paljon meidän sote kustannuksia ja silloin tietysti kysymys on siitä, että voitaisiko me huojentaa näitä menoja ihmisten osalta, jotka ovat hyvin vähävaraisia ja se tehtiin siinä. Ja myöskin hoitajakäynnit tulivat täysin ilmaiseksi tähän tulevaan sote-järjestelmään, että se on varmaan niin kuin merkittävä juttu, että ei tarvitse pelätä, että uskaltaako hakeutua kuitenkin sote-keskukseen, eli sitä kautta tuossa hinnassa on pystytty tukemaan erityisesti vähävaraisia suomalaisia. No sitten tämä saatavuus on varmaan yksi isoimpia päivän teemoja. Kyllä meidän on niin kuin tunnustettava, että ei me pelkästään rakenneuudistuksella pystytä sotea laittamaan kuntoon, että siellä tarvitaan myöskin tämmöistä sisältöuudistusta, jossa palveluiden laatuun satsataan, mutta myös siihen, että sinne palveluihin pääsee. Ja mulle ja sunalle on ollut tärkeää se, että me saamme myöskin sitten näissä sote-palveluissa aikaa sen, että ihmiset pääsisivät 7. päivässä hoitoon. Että kyllä tuo 16 vuotta vanha lainsäädäntö on aika surullinen laki tähän aikaan, että nykyisiä järjestäjiä sitoo se, että heidän pitäisi vasta päästä tarjoamaan hoitoa 3 kuukauden sisään. Ja nyt me tavoitellaan hallituksena sitä, että me pystyttäisiin 1 viikon hoitotakuuseen. Ja kyllä se 7 päivää kuulostaa ihan erilaiselta kuin 3 kuukautta. Tällä hetkellä suomalaisista kunnista kuntayhtymistä 64% pystyy jo viikon hoitotakuuseen, koska me ollaan tehty nyt sote-palveluihin sisältöremonttia koko hallituskausi. Ja kyllä se perustason sairaanhoidon järjestäminen käyntinä sote-ammattilaiselle niin on aivan olennainen osa sitä, että ihmiset hakeutuvat hoitoon. Että meillä on sellainen järjestelmä, joka ohjaa liian monet ihmiset jonoihin ja siellä jonoissa sit ollaan ja se aiheuttaa sen, että vaikka pääsisikin jollekin sote-ammattilaiselle, niin ihminen ei tule kuitenkaan hoidetuksi. Ja siksi meidän pitäisi pystyä siihen, että pääsee palveluihin, mutta tulee myös hoidetuksi. Ja tämä on se meidän hoitotakuun keskeinen sisältö. Eli
nyt tehdään vapaaehtoisesti kentän kanssa näitä toimia, tuetaan valtion rahoituksella sitä, että tämä onnistuu ja kenttä sitoutuu siihen, että hoitoon jatkossa päästään. Mutta sitten jos ei viesti mene perille, niin siltä varalta varmistamme kansalaisten yhdenvertaisuuden lain säätämällä tavalla, jotta jokaisella alueella sitten on pakko toteuttaa viikonhoitotakuu. Että se on kyllä iso juttu. Kyllä se on valtava juttu, täytyy sanoa. Että varmaan siinä on tietysti monta estettä vielä ylitettävänä sillä radalla, että se toteutuu, mutta että poliittinen tahto on selkeä tässä. Kyllä, ja me laitettiin nyt tätä hoitotakuuta koskeva esitys lausuntokierrokselle, ja joulupyhien jälkeen sitten saadaan kentän vastaus, ja siitä sitten nähdään, että kuinka paljon sitä vielä sitä lainsäädäntötuunaustyötä on. Mutta kyllä mä oletan, että kyllä kentälläkin tajutaan se, että viikonhoitotakuu on tätä päivää. Ja erityisesti se hammashoidon parantaminen 6 kuukaudesta 3 kuukauden määräaikaan, niin se tulee olemaan iso muutos. Et myös vähävaraisten ihmisten näkökulmasta on tärkeää, että nämä palvelut toimisivat. Kyllä, kyllä. Arvatkaa mitä. Meillä on ruoka ja jälkiruoat valmiina. Ai vitsi. Ja nyt Hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Me jäädään tänne sitten varmaan maistelemaan näitä herkkuja. Joo, ja Juhalle täältä. Ja, no niin. Ja vielä mulle ruokaa. Ja vielä kokillekin, omaa annos. Kyllä. Valtavasti kiitoksia Krista siitä, että annoit tässä kiireisessä ajassa aikaa ja olit tässä meidän kanssa jutustelemassa. Ja tämä on meillekin ensimmäinen kerta, kun ollaan tällaisessa formaatissa matkassa, ja tämä toi meille kyllä tämmöisen juhlavan alun, kun saatiin ministeri tähän paikan päälle. Ja kuten niinku siellä varmasti ruudun takanakin niin olette huomannut, niin nämä kaikki aiheet, joita tässä on keskusteltu, liittyy olennaisesti Kuluttajaliiton toimintaan ja sen, tämän monimuotoisuuden ja monipuolisuuden osalta, niin mielellään itsekin tämä Kuluttajaliiton alla toimimme, ja toivotaan, että joku muukin innostuisi siitä. Kyllä. Mutta lämpimästi tervetuloa. Kyllä, ja nimenomaan eteläkarjalaiset, Etelä-Karjalan kuluttajiin kannattaa nyt liittyä. Siellä on nyt aktiivista toimintaa ja sunna sitä vetää. Kyllä, ja tehdään muutakin kuin ruokaa. Kuulostaa hienolta. No niin, moi moi. Hyvä, moi moi. Kiitos, moi moi.